14. heinäkuuta on Ruotsin kruununprinsessa Victorian syntymäpäivä. Hänen häissään 10 vuotta sitten laulettiin ruotsinkielisille tuttu virsi. Nyt kesä halki laaksojen käy vehryt viitta yllä. Hengellinen laulu 1930-luvulta kertoo kesän ja koko luomakunnan osasta. Auringosta, joka hohtaa nyt korkealta. Kukkaniityistä ja vihreydestä, jonka aika on nyt. Mutta muistaa myös vääjäämättömän. Heinän riemu haihtuu. Onnellisen näköinen kuninkaan tytär lauloi tätä virttä juhlapäivänään tukholmalaisessa kirkossa. Ruotsissa laulu on tullut monille kuoroille vakio-ohjelmistoon. Myös meille varkautelaisille jaettiin seurakuntakuorossa vuosia sitten Ruut Ritovaaran käsinkirjoittama nuotti. Liekö kukaan täällä löytänyt tätä haikeansuloista virttä häävirrekseen? Hautajaisissa ja muistotilaisuuksissa virsi tuo koskettavan sanoman. Pois rientää kesän riemukkain, vaan ystäväksi Herran sain. Se side kantaa, kestää. Carl David af Wirsénin tekstissä ja Valdemar Olénin sävelmässä kuultaa kaikki, mitä elämä on. Kauneus, katoavaisuus ja Jumalan uskollisuus omia kohtaan. Levollista iltaa ja yötä sinulle virren myötä. Nyt kesä halki laaksojen, käy vehryt viitta yllään. Ja tuuli vartta kukkien, keinuuttaa hyväilyllään. Ja ja oksisto ja laulaa aallon lailla on kesä näillä mailla. Koiluoja, joka kohotat näin täyteen kukkanmaamme, myös armon ihmeen ojennat, myös sanasi me saamme. Se yksinään jää pysymään, kun aika kiitä vaihtuu ja heidän riemu haihtuu. Kuin heinä ihmishahmo on, kun kulkee niittäjä, sinussa katoamaton, vain säily elämämme.